Erfan Ceneli, saavuit perheesi kanssa Suomeen Kosovosta vuonna 2003. Minkälaisia muistikuvia sinulla on futiksesta noilta ajoilta ennen kuin saavuit Suomeen? No siis Kosovossa pelattiin vähän niin katufutista ja sitten 6,5-vuotiaana Rovaniemelle joulukuussa joskus silloin tultiin. Ja muistan, mulla oli shortsit ja siellä ei lämmin kyllä ollut. Oli niin paljon lunta, mä en sitä niin kuin ikinä unohda. Mutta kyllä siinä meni niin kuin joku pari sekuukautta tottuu siihen lumeen. Ja sit se oli hauska siellä. No, mä olin siellä kyllä niin nuori. Ja no, mitä mä nyt? Oikeastaan vaan jalkapallo. Siellä ei me mitään muuta oikein tehty. Siellä nuoret ei, niillä on jalkapallo tai koripallo siinä. Ei ne muuta oikein tehty. No kyllä se on ollut pienestä asti. Mä joskus jopa sanoin sille, että mä tuun olen parempi kuin sä, se oli tosi hyvä pelaa mun mielestä. Ja ollaan me nytkin aika samaa tyylisiä oikeastaan, mutta kyllä se on auttanut mua tosi paljon, että se on ollut vanhempi mua ja se on kokenut ennen mua ja sitten se on yrittänyt auttaa mua oikeaan suuntaan menemistä. Että kuinka tärkeä sun perhe on sulle? Se on maailman tärkein, mun perhe on tärkeä. Sitten tulee muut. Jutiskin on vasta kakkossiella. Se on kakkosena kanssa. No, äiti on sellainen, että sä haluat olla aina mun lähellä. Mutta isä ehkä tykkää vähän enemmän olla Kosovossa. Sillä on enemmän kavereita siellä. Mut äiti ja ei se halua jättää, mutta se aina haluaa tulla mukaan mihin mä menen. Ja mä otan sen ikään, onko se mä otan sen aina. No se vähän riippuu, että miten nopeasti ne sais hoidettu toi, että ne sais sen lisenssi, että ne pääsee pelaamaan kunnon pelejä. Mä luulen, että siihen menee vielä pitkä aika. Että ei tiedä, kyllä se olisi kiinnostava tietenkin. Kyllä mä menisin pelaamaan, jos kutsu käy. Siellä muutama frendikin. Veikkaa, että meillä funkkaisi hyvin. Te lanseerasitte Perat Sadikin kanssa U21:ssä tuon kosovalaisen T-hetken tuuletuksena. Kerro hieman, mikä sen tausta on. No kun Perat tuli tänne, niin me oltiin, että... Tai mä olin varma, että Perat tekee maaleja. Mä ehkä enemmän syöttelen silleen, että... Sitten mietin, että mikä tehdään niin yhteinen sitten. Perat oli mua, että tehdäänkö T-hetket, tehtiin maajoukkuissa. Mä sanoin, että ollaan me ennenkin tehty sitä, tehdään vaan. Sitä on saanut nähdä tuolla nuorisonkin kentällä. Muutamat juniorit tekivät se tuolla tyylin Hesakapissa. Minkälainen esikuva sinä haluaisit olla nuorille pelaajille? Kyllähän se on kiva, että nuoret, niin esimerkiksi mitä sä sanoit Hesakapissa, ne on tullut katsomaan meidän pelejä. Totta kai mä olin itsekin pieni, mä näin joku teki jotain, mä yritin kanssa tehdä. Että kyllähän se on kiva. Tässä on, kun muutettiin Rovaniemelle eka koulukuva. Tää on tollasena, mä tulin tänne Suomeen. Niin sä oot 7 tässä vai? Joo, 7-vuotias. Ja tässä on sitten Pietarsaaressa. Mä talolla tykkäsin pelata salibändiä ulkona enemmänkin. Pelatti lumessa. Sitten Kosovossa mä en tiennyt edes mitkä on löysät housut ja näin, niin mä näin muutamia, että mä kiinnostun. Mä ostin löysiä housuja, isoja takkeja, halusin olla jou jou.